No niin, hei vaan ja tervetuloa taas Suomen kiropraktikkokeskuksen Turun vastaanotolle. Tässä on Linda, nuori ratsastaja, joka kertoo itse tässä nyt kokemuksistaan tästä kiropraktisesta hoidosta ja miten hän on siitä saanut apua. SI-nivelongelmat on aika yleisiä semmoisia ratsastajien ongelmia, mitkä aiheuttaa vinoutta ja hevonenkin tunteeseen. Kerro Linda itse vähän omasta tapauksesta. Joo, eli mä tulin tänne Kimmolle hoitoon viime lokamarraskuussa sen mun virheellisen ratsastusasennon takia, jonka vuoksi mä en pystynyt käyttämään mun oikeaa jalkaa ja jonka vuoksi myös puutu. Ja sitä yritti monet valmentajat korjata kaikin keinoin, että miksi mä istun aina vaan vinossa ja miksi et sä nyt vaan suoristu. Mutta se syy ei ollut siinä, että mä vaan mukavasti istuin vinossa, vaan mä oikeasti olin vino. Ja niistä ekoista hoitokerroista lähtien mun on alkanut niinku jo kävelemisestä lähtien kaikki suoristuun. Hevoset on alkanut liikkua suoraan. Kaikki on niinku, yksi asia toisen perään on alkanut parantua huomaamatta, vaan sen takia, että mä itse olen nykyään suora. Ja nyt ei tarvi enää ihmetellä, että minkä takia mä istun vinossa ja hevoset on ihan huonoja oikeaan kierrokseen.